Kevätlannotus. Yksi kevään tärkeimpiä hommia on tietysti kevätlannoitus. Ja miksi? Taas niin jauhan tästä samasta asiasta. Eli lyhytkasvukausi. Meillä on lyhytkasvukausi, joten kasvit tarvitsee hyvän boostin keväällä siihen kasvuun lähtöön. Dirlanda. Haha, heppäs oottanut tuota. Kevätlannoitus herättää pihan ja puutarhan kasvuun. Se sopii perennoille kukkapenkiin, marjapensaille ja muille monivuotisille hyötykasveille, puille, pensaille ja myös nurmikolle. Ja yksi lannoitus riittää koko kesäksi. Levitys kannattaa tietenkin tehdä joko märkään maahan ennen sadetta tai sitten kastella levityksen jälkeen, jotta se pääsee pian sinne maahan vaikuttamaan. Greencarein puutarhan kevät lannoite on hajuton ja erittäin riittoisa. Tämmöinen hyvä perusohje on kourallinen 4 kohden, eli todella helppo annostelu ja voi heittää ihan käsin. Tässä nyt näette, kuinka lannoitin yhden kukkapengeistäni, vanhan kauniin syräinin ja marjapensaat. Eli meitähän löytyy valikoimista tää 20-kiloinen Greencarein puutarhan kevät isolle pihalle. Sitten löytyy vähän pienempää tää 10-kiloinen säkki. Ja nyt uutuutena on tää ihana pikkupussi, joka riittää sitten pienempään tarpeeseen. Hirveästi ei nurmi vielä viherrä, niin tälle voitaisiin antaa vähän boostia lannoituksella. Puutarhan kevät sopii myös nurmelle, mutta nurmikolle on myös oma kevät ja kesä plus lannoite, joka on nurmelle räätälöity tuote ja sillä saat kestävän, kauniin, vihreän, tuuhean nurmikon ja tätä voi käyttää useamman kerran kesässä. Tässä näkyy, kuinka tämmöistä hienoa ja murumaista rakennetta tämä on. Se on helppo levittää ja sulaa mukavasti sinne nurmikkoon. Ja tässä mä yritin näyttää, kun mä heittelen sitä tuonne nurmikkoon, mutta en tuosta nyt mitään selvää. Oi huis hais, sinne sitä leviää ja nyt saa sitten jännätä, että levisikö se tasaisesti vai tuleeko vähän laikkuja, mutta sitten laitetaan lisää. Moikku!